No niin, moi moi, se on Pete täällä taas. Ja mä viime kerralla sanoin sitä, että mä esittelen tässä myös lyhyemmässä videossa tätä mun tekemääni ohjelmaa, joka tunnistaa näitä käsinkirjoitettuja numeroita. Olisiko se tolla? Ja mä käyn tän nyt hyvin äkkiä läpi tän. Tää on todella helppo. Ja siis niinku tässä näkee, niin tätä koodia ei todellakaan ole tässä paljon, niin mä voin puhua tämän, mutta tässä on muutamia semmoisia juttuja, mitkä mä haluan käydä läpi. Ja me käytetään tässä, niin kuin viime kerralla sanoin, niin me käytetään tämmöistä kuin Amnest-datasettia, jossa on näitä käsinkirjoitettuja tämmöisiä kuvia, ja se niin kuin jokaisen näiden kuvan kohdalla on niin kuin arvo siitä, että mitä se kuva esittää tällä lailla. Ja mä tämän Amnestin datasetin, niin tämä on niin yleinen datasetti, että tämän esimerkiksi TensorFlowssa tekoälykirjastossa on valmiiksi, mutta mä nyt hain tämän tällaisesta paikasta. Mä haluan täällä Kaklesta aikaisemminkin otettu näitä, niin täältä löytyy. Tässä on mistähän se nyt löytyy, tuossa oli joo, eli täältä löytyy testi ja train CSV. Mä käytän tätä train CSV. Tässä pystyy molemmat lataamaan tosta, mutta sitten mä jaoin vielä tän train tiedoston niin niin kuin tällä Train Test Splitillä, joka löytyy täältä Scikit-learnista, sillä lailla kun ollaan aikaisemminkin tehty. Mutta mennään nyt siihen koodiin. Mä voin laittaa, voisi tietysti laittaa tämän linkinkin tonne, mistä tän saa, mutta kun Googleen kirjoittaa Amnest Dataset, niin tää löytyy siis sillä lailla aika helposti. Eli kyllä tän niinku, elikkä se on tämä linkki, jossa kirjoitat Googleen noin. Täällä on muitakin. Ja tosta löytyy Wikipedia-sivuja. Tää on tällainen hyvin käytetty tässä systeemissä. Tää on voi sanoa, että tää on se yksinkerta, jos lähdetään tekemään koneen näköä ja tällaista niinku kuvan tunnistusta, niin tää on se ensimmäinen projekti, mikä niin kuin halutaan tehdä. Eli mä käyn tuon koodin nyt hyvin yksinkertaisesti läpi tai nopeasti tässä läpi. Elikkä mä importtaan sinne Pandaksen, sitten mä importtaan sinne ton Scikit-learnista ton train test splitin ja sitten matplotlibistä niin ton, mitä me ollaan käytetty aikaisemminkin, ton biplippi ja sitten biplop plotti ja sitten mä nimeän sen PLT:ksi. Ja sit mä käytän tossa Random Forest Classifieria. Nämä on nyt täällä turhia, noita mä en käytä. Mä taidan antaa ne kuitenkin olla tuolla, jos mä jossain vaiheessa jopa innostuisin tekemään tähän, käyttää näitä Packing Classifiereita, että jos mä saisin sen vielä paremmaksi ton luotettavuuden. Mutta näitä tällä hetkellä ei käytetä. Ne mitä ei käytetä, niin ne on tämmösiä vähän eri värisiä. Tää PyCharmi osaa värjätä ne tämmöiseksi erinäköiseksi. Joo, mutta nyt mennään tähän eteenpäin. Joo, meni vähän sivuraiteelle tää homma. Mutta nyt tossa mä lataan sen datasetin. Ja mä käytän tällaista kikkaa, että mä lataan sen niinku tuolla Pandaksella ton datasetin tosta CSV:stä ja laitan sen matriisiksi. Elikkä siis mä rupean tässä nyt selittämään, mikä matriisi on, mutta kaikki, jotka tietää, mikä matriisi on. Mä lataan sen matriisiin ja sit mä otan, että se X, elikkä ne featuret, niin ne on siitä ykkös
Siis kaikki rivit ja sarakkeet ykkösestä lähtien. Eli siis jos me lähdetään sarake nollasta, niin tämä on se niinku toinen sarake. Niin me otetaan kaikki ne, jotka siellä on. Eli jos mä nyt näytän tosta, niin tää tota... Eli toi leipöli on ensimmäinen sarake. Ja siellä on tämä, että mitä kirja tai mitä numeroa tämä esittää, tämä meidän kuva. Tämä on se leipoli. Ja sitten täällä on nämä, jokaisella pikselillä on oma arvonsa. Ja silloin, jos tämä arvo on ykkönen, niin siinä on joku merkki. Siis, niin kuin, jos... No mä selitän sen hetken päästä, mutta siis jos ajatellaan sitä nyt, että tota, vaikka tommonen kuva, niin se... ilmoittaa, että jos tää pikseli on nolla, niin se on tollanen musta, ja sitten kun se on ykkönen, niin siinä on tavallaan tällaista valkoista kuvaa. Eli se muodostuu siitä se kuva. Joo. Elikkä... tää on musta tai tällainen harmaa sävykuva, niin nolla on niin kuin... nolla on niin kuin musta tai valkoinen, ja sitten tuo ykkönen on sitä vastaväri siitä. Eli siitä muodostuu se kuva. Ja, tota, ja sitten, tota, sitten nämä y:t, eli nämä labelit, on se ensimmäinen, se nollassarake, eli tämä. Otetaan kaikki rivit ja tota, se nollassarake, eli tuo ensimmäinen sarake, ja siellä on ne labelit. Mitä numeroa tämä meidän kuva esittää. Noin, ja tota... sitten mä jaan sen datasetin, niin... treeni ja testin splittiin ihan normaalisti, siinä ei ole mitään. Laitan 20% on testing site, tai millä määrällä mä testaan sitä. Sitten mä käytän tässä nyt tätä Random Forest Classifieria, eli metsää. Mä luon sinne metsän ja otan sinne 20 puuta. Sitten mä treenaan sen metsän tuolla fitillä. Sitten mä kirjoitan sen, että mikä se on se... tai siis kysyn siltä, että mikä tämän metsän tarkkuus on. Ja sitten mä kirjoitan tuohon, että Forest Accuracy on toi metsä accuracy. Ja sitten tota... sitten mä teen ennustuksen tuolla metsä.predict. Noin. Ja tota, tulostan sen. Ja sitten mä luon sinne imagen. Mä käytän tässä nyt tätä Matplotlibissä on tämmönen, jolla pystyy kuvia esittämään. Niin tota, nyt kun mulla on tää data täällä matriisissa, ja tota, sen matriisin kokonaiskoko on, eli siellä montako tota pikseliä siellä on, tai montako tota, niin kuin featurea siellä on, eli se on 784 pikseliä siinä kuvassa. Niin mä laitan sen 20, mä muutan sen matriisin seipin, eli siis mä laitan 28 riviä ja 28 saraketta. Eli jos mä laitan 28 kertaa 28, niin sitten tulee 784. Eli toi on niinku 784 neliöjuuri on tuo 28. Niin mä teen sen koko sen kuvan. Sitten plt.imageshow. Tai imshow. Ja tota, sitten mä laitan sinne se imagen. Ja sitten mä käytän tota c-mappia. Eli mä annan sinne grace. Eli semmonen harmaa sävy kuva. Ja sitten PLT show. Ja tota... se oli oikeastaan siinä. Kone alkaa yskimään, kun on isoja dataa. Katsotaan nyt, kun se kerran ottaa sen läpi.
jotain sit kertoo siitä, että mulla on melkein 2 000 kone pöydällä ja voi olla tietysti, että mulla oli vähän liikaa näitä auki tässä, mutta on kiva katsella näin niin kuin samalla tänne. Että mitä täältä löytyy muualta, mutta voisi tietysti vähän rajoittaa tätä, että mitä tässä on auki yhtä aikaa. Mutta ei kai tässä pärjätä. Joo, eli nyt se näyttää meille sieltä testi datasta, niin toi ensimmäisen alki tai ykkösalkion, eli siis toisen, periaatteessa toisen kuvan, koska nollasta lähettää. Ja se tekee tosta sen ykkösalkiosta, tai siis tosta ykkösestä sen ennustuksen tässä. Ja tässä se näyttää sen, tässä se sanoo, että tosta matriisista teet nyt sen kuvan meille. Ja sitten näytät sen kuvan meille siihen. Harmaa sävyyn. Ei tässä, tää on ihan yksinkertainen. Mä laitan tän koodin nettiin ja multa voi kysyä, jos on jotain epäselvää, mutta eipä tässä nyt pitäisi varmaan mitään epäselvää olla. Elikkä tuolla lailla voi niinku reshapeata sen matriisin koon, että se on 28 pistettä. Jos mä nyt vielä sammutin sen turha aika sinne. Se pitäisi nyt toisen kerran varmaan ladata se pikkusen nopeammin kuin sillä. No pikkusen nopeammin se latas. Niin, joo, no tää on varmaan 28 kertaa 28 tää kuva. Noni, se on siinä. Se oli pakko tehdä, kun ajattelin, että on hyvä datasetti tossa, niin. On tämmösen joskus tehnyt, mutta. En malttanut olla tekemättä. Mutta seuraavaksi me vaihdetaan classifieria ja seuraavaan videoon. Ja ruvetaan puhumaan KNN:stä, eli K-Nearest Neighborista. Ja siihen asti, niin tilatkaa kanava ja painakaa like-nappia, jos on yhtään mieleistä. Kommenttia ja palautetta voi lähettää kysymyksiä ja jos on jotain epäselvää, niin katsotaan yhdessä sitten, että mitenkä voisin selittää paremmin, että tajuaisi. No niin, eli seuraavan kertaa ja sitten ruvetaan katsomaan naapureita. Juu, morjes kaikille.